Ja sitten B-kohan ratkaisu. Eli B-kohassa pyydettiin, että sitten kopsaan ton tuolta. Tuohonpa se tuolla on ja terähdetään sitten tänne. Eli sama lukujuno, tää näin. Voidaan kopsata tuolta. Sama lukujuno. Ja kolme ensimmäistä jäsentä negatiivisia, loput positiivisia. No, mä nyt mietin sitä tätä silleen, että se kolmas jäsen olisi semmoinen, että se olisi negatiivinen luku ja vetäs sitten tämän seuraavan neljännen jäsenen just positiiviseksi. Tälle on varmasti monikin ratkaisu, tai tässä on helpompi kuin tuo ensimmäinen. Eli A3 olisi negatiivinen. Ja siis no, pieni kuin nolla. Ja sitten 2 kertaa A3 plus 154 olisi sitten juuri ja juuri positiivinen. Käytän se päättelemällä, että niin tuon pitäisi laittaa se paneloinen on yhtä kuin tuolle. Nyt ihan päättelemällä tämä näin tästä. Niin A3 pitää olla semmoinen luku, että kun siihen lisätään 154, niin se pärähtää just ja just positiiviseksi. Eli A3 voisi olla esimerkiksi 100. Semmoinen luku, että kun se kerrotaan kahdella, niin tulee 152. Parillinen luku tietenkin, tämä ei mennä niin desimaaleihin, se vaikeutuu huomattavasti, eli 152, niin sehän pitäisi olla 126 negatiivista. Nyt 2 kertaa miinus 120, mitä mä sanon, 6, 120, 120, ei. Anteeksi, 76. Noin. 2 kertaa miinus 76. 140, 152. Miinus 152 plus 154 on plus 2 on suurempi kuin 0. Eli A3 on yhtä kuin, tai voisi olla miinus 76, negatiivinen luku. Ja A4 on sitten 2, positiivinen luku. No sittenhän tietenkin seuraava luku, A5 on. Ja huolehditaan tämän tekana pois, että A5 on sitten taas se 2 kertaa edellinen, 2 kertaa. Tuolta A4 plus 154. No sehän on yllärillä tuonne positiivinen luku 158, eikö sitten tuo? Joo. Ja sitten lähdetään kelaamaan takaisinpäin, eli ne, tässä haluttiin semmoinen, sen koko homman määritelmä oli, että määritä sellainen lukujono ja sen A1, että on nämä vaadittu ominaisuudet, niin tarvitaan se A1. Eli nyt A3 on 76, miinus 76. A3 on miinus 76, kun me äsken saatiin, niin silloinhan se on saatu A2:sta. Eli se on saatu, mennään tätä takaperin. A3 on 2 kertaa A2. Plus 154. Niin tästähän tulee yhtälö. Tästä. Eli siitä seuraa yhtälö, että
josta me voidaan ratkaista tuo A2, eli 154 toiselle puolelle. Siitä tulee miinusmerkki, niin miinus 76 miinus 154 on yhtä kuin 2 kertaa A2, ja sitten jaetaan vielä kakkosella tuo S. Se jää tuo A2. Tuosta tulee 160, 230. Katsotaan nyt vaikka speedgrantsille, ettei tule mitään hölmää laskuvirhettä. Vieläkin tympii se alakukurssi. Diofanttoksen yhtälövirhe, no niin, miinus 230. Jaettuna kahdella. Ja kun mä jaan tuon kakkosella puolella tänne ja tuohon, silloin se täytyy tarkoittaa sitä, että A2 on miinus 115. Noin. Se löytyy negatiivinen luku. Ehtoihin tuli ja sitten taas sama homma, että miten se saadaan se A1. No nyt se on saatu, tämä A2 on saatu. A2 on saatu 2 kertaa A1 plus 154, eli voidaan melkein tuosta kopsata koko toi. Otellaan vaan vähän sen tuota. Jaa, ei se ottanut. Jaa, otti vähän. Eli A2. 115 on 2 kertaa A1 plus 154. Ratkaistaan yhtälö. Siitä se A1. Heitetään tuo toiselle puolelle. Tulee negatiivinen. Jaetaan koko yhtälö kakkosella puolella. No. Ja tuossa on miinus 200. Miinus 200. 69. Ei ole niin. Laittunut kahdella. Ja on A1. Ja sitten siitä seuraa, että tästä ei tullut nättiä kokonaisluku. Oliko sillä vaatimuksena, että ei ollut vaatimuksena kokonaislukua, eli pienellä tuurilla tästä olisi varmaan voinut keksiä sen ensimmäisen A3 sille, että tästä tulee kokonaisluku 134,5. Miinusta tietenkin. Noin. Eka on negatiivinen. Laitanpa sekin sinne. Ja toka on negatiivinen ja kolmas on negatiivinen ja neljäs on positiivinen. Ja sitten tietenkin, jos tämä voidaan hoitaa ilman induktioperiaatetta, eli jos A4 on positiivinen, niin sitten tämä loppu. Jos jokin jonon, tuossa on toki jono. Jos jokin tämän jonon jäsen A-N, kaavan sisälle,
positiivinen. Niin seuraava. Jäsen on varmasti positiivinen, koska 2 kertaa positiivinen luku plus positiivinen luku on aina positiivinen. A on aina suurempi kuin 0, ja sitten kun positiivisen luku lisätään positiivinen luku. Oli se A4 oli positiivinen, 2, niin tästä eteenpäin kaikki jäsenet on varmasti positiivisia.